Hyvää huomenta myös minun puolestani kaikille. Ohjelmassa, samoin kuin tässä myös omassa diassani, niin on se pieni virhe, että en siis tule puhumaan huumepolitiikasta mitään, vaan nimenomaan alkoholi-, tupakka- ja rahapelipolitiikoista. Siirsin epähuomiossa jossakin ohjelman versiossa olleen virheen myös omiin dioihini, mikä on tietysti hieman huono asia, mutta siis aiheena alkoholi-, tupakka- ja rahapelipolitiikat, niiden vertailu. Okei. Eli tässä mun esitys tänään, eli puhun ennen kaikkea tästä niinku haittanäkökulman asemasta näissä kolmessa politiikassa. Eli mikään tavallaan tällaisten sosiaalisten ja terveydellisten haittojen rajoittamispyrkimysten rooli kussakin näissä kolmessa politiikassa. Mä tarkastelen tätä kahdella tavalla. Toisaalta tämän rajoittavan politiikan tiukkuuden näkökulmasta käyttäen tutkimustietoa koskien näiden politiikkojen ankaruutta tai tiukkuutta koskevia tällaisia mittaritutkimuksia, niiden tuloksia, ja sitten taas toisaalta tästä omaa kehitelmääni, aiempaan tutkimukseen pohjaavaa kehitelmää, missä tarkastellaan kuinka laaja-alaisesti erilaisia politiikkatoimia kunkin politiikan alueen saralla on käytössä. Ja pyrin sitten lopuksi tuomaan nämä tulokset esiin ja vähän keskustelemaan niiden käytännönkin relevanssista. Okei. Eli haittanäkökulmalla mä tarkoitan tässä nimenomaan, että kuinka tätä rajoittavaa politiikkaa perustellaan ennen kaikkea sen tiettyjen käyttäytymismuotojen aiheuttamilla sosiaalisilla ja terveydellisillä haitoilla. Tämä on varsinkin rahapelipolitiikassa, joka tulee olemaan mun tavallaan tämän tarkastelun niin kuin se peruslähtökohta, on siis itse rahapelitutkija, joten tavallaan pyrin niin kuin peilaamaan tätä rahapelipolitiikkaa Suomessa alkoholi- ja tupakkapolitiikoihin. Niin rahapelipolitiikassa tämä haittanäkökulma on suhteellisen tuore, että vuoden 2001 arpajaislaissa ekan kerran kirjattiin niin kuin viralliseksi tavoitteiksi näiden sosiaalisten ja terveydellisten haittojen huomiointi rahapelipolitiikassa. Kun taas alkoholipolitiikassa ja tupakkapolitiikassa tämä niin sanottu haittanäkökulma on ollut hyvin vahva 70-luvulta asti ja jopa sitäkin ennen. Mutta kuitenkin mä tuon esiin sen myöskin, että kaikissa näissä riippuvuuspolitiikoissa on myös muitakin intressejä kuin vain tämä haittojen ehkäisy ja vähentäminen ja rajoittaminen. Myöskin voisi sanoa, että kaikissa näissä jonkinlainen valtiontaloudellinen intressi on myöskin mukana. On se sitten eksplisiittisesti kirjattu niihin lakeihin tai politiikkaohjelmiin, mutta se kuitenkin vaikuttaa niihin ilman muuta se, että näiden kaikkien riippuvuuspolitiikoiden harjoittaminen tuottaa myös tuloja valtiolle. Okei. Mutta siis peruskysymys on se, että mikä on se haittanäkökulman sija rahapelipolitiikassa, johon se on vaikuttanut lyhyemmän aikaa kuin näihin kahteen muuhun politiikkaan. Ja sitten vielä hieman sitä perustaa, että miksi vertailla näitä, niin kuitenkin se, että kuitenkin kaikissa näissä kolmessa politiikassa on selkeästi kirjattu lakeihin ja muihin niin kuin virallisdokumentteihin se, että kaikkien politiikka-alueiden tavoitteena on nimenomaan vähentää sosiaalisia ja terveellisiä haittoja. Silloin on mielekästä myöskin katsoa se, että mikä niiden tämän haittanäkökulman asema näissä on. Esimerkiksi arpajaislaissa siinä tämä sosiaalisten ja terveellisten haittojen ehkäisy ja vähentäminen tuodaan hyvin selkeästi esille. Toki sinne rinnalla nämä missä mielessä tämä rahapelipolitiikka myöskin eroaa alkoholipolitiikasta, tupakkapolitiikasta on se, että pitää myös turvaamaan peleihin osallistuvien oikeusturva, estää arpaisiin liittyvät väärinkäytökset. Ne on sellaisia seikkoja, missä mielessä rahapelipolitiikka poikkeaa myös alkoholi- ja tupakkapolitiikoista. Okei. Mutta siis mun lähtökohtana on pitkälti aiempi tutkimus ja sen hyödyntäminen ehkä hieman uudella tavalla. Yksi lähtökohta on brittitutkijoiden Studler ja Kearneyn analyysi tupakkapolitiikasta. He katsoo siinä muun muassa
politiikan tiukkuutta ja sen laaja-alaisuutta. Mä pyrin tässä sitten sitä heidän ideansa soveltamaan rahapeli- ja alkoholipolitiikkoihin. Nämä politiikka-asteikot, mitä mä tulen käyttämään, on tällaisia, tai control policy scale, on sellaisia mittareita, jotka kuvaa kunkin valtion alkoholi- tai tupakkapolitiikan tiukkuutta. Eli kuinka tiukkaa se on suhteessa muihin maihin. Eli antaen siinä skaalalla on vaikka pisteet, sanotaanko 0-100 tai 0-150, ja sitten kukin valtio saa pisteet käyttämiensä toimenpiteiden mukaan, ja sen mukaan sitten sen politiikan tiukkuus määrittyy. Tämä on hyvin sellainen perinteinen, tai paljon käytetty varsinkin alkoholipolitiikassa ja myöskin tupakkapolitiikassa. Rahapelipolitiikassa ei niinkään, että Mikaela Lindemannin, Thomas Carlsonin ja Esa Österbergin tänä vuonna julkaistu raportti on ensimmäinen kerta, kun tällaista rahapelipolitiikka-asteikkoa on pyritty kehittämään. Ja he käyttivät tähän eurooppalaisten maiden vertailuun. Sitten tästä politiikan laajuutta, niin sitten mä tarkastelin alkoholi- ja tupakkapolitiikoiden osalta tällä Studler ja Kearnin menetelmällä. Eli kuinka suuri osuus tehokkaasti todetuista ja tai laaja-alaisesti tai yleisesti hyväksytyistä keinoista politiikkatoimista on Suomessa käytössä. Eli kuinka tavallaan laaja-alaista se haittoja vähentämään ja ehkäisemään pyrkivä toiminta on kullakin politiikan saralla. Mä tein katsauksen alkoholi- ja rahapelihaittojen osalta aiempaan tutkimuskirjallisuuteen. Tein listan näistä tehokkaiksi havaituista kautta yleisesti hyväksytyistä politiikkatoimista ja katsoin sitten vaan, että kuinka moni niistä on Suomessa käytössä. Ja sitten viimeisenä seikkana pyrin myöskin pohtimaan sitä, tai olin huomioon sen, että mikä on se tavallaan kohderyhmä, johon tämä kukin politiikkatoimi kohdistuu. Onko se koko väestö, riskiryhmät vai sitten jo ongelmia kokevat yksilöt. Okei. Mutta tässä on tätä perus niin kuin, tarkastelua. Eli tästä näkyy tupakkapolitiikan toimien laajuus ensinnäkin. Eli siis tässä on, tuo ruksi merkitsee sitä, että se kyseinen toimenpide on Suomessa käytössä. Eli siinä on niin kuin, listaus näistä tehokkaista keinoista, mitä on käytössä. Tai siis perustuu näihin Studlerin ja Kearnin tutkimukseen suoraan. Tämä on vuodelta 2010 nämä tiedot Suomea koskevat, joten ne ei ole aivan täysin paikkansa pitäviä sikäli, että tuo kohta 15 muun muassa tämä rajoitukset myyntipisteessä tapahtuvalle tupakan markkinoille niin on nykyään Suomessa käytössä, mutta en halunnut lähteä sitä muuttamaan tätä heidän mallia, vaan sen heidän tutkimustuloksensa niin kuin suoraan omaani. Mutta siis tästä näkyy se, että 22 näistä 24 toimesta, mikä tässä on listattu, niin on Suomessa käytössä. Eli se laaja-alaisuus on Suomen osalta hyvin toimenpiteiden kattavuus on hyvin, hyvin suuri Suomessa tupakkapolitiikan osalta. Sitten jos mennään alkoholipolitiikkaan, ja lisäksi mä palaan tuohon edelliseen vielä, ja nähdään myöskin, että koko väestöön kohdistuvien toimien määrä on suuri, eli niitä on 18 kaiken kaikkiaan, joka kohdistuu kokonaan väestöön, niistä 16 on Suomessa käytössä. Ja sitten taas riskiryhmiin kohdistuvia toimia on tässä 4 ja kaikki niistä on käytössä Suomessa. Joten nähdään, että tällaisen väestötason toimet ovat niin kuin valta-asemassa. Alkoholipolitiikan osalta kattavuus hieman matalampi kuin tässä tupakkapolitiikan osalta, mutta saadaan nähdä samanlaisia huomioita, että nämä koko väestöön kohdistuvat toimet ovat tässäkin yhtä lailla niin kuin pääasemassa. Ja tässä lähtökohtana on ollut Thomas Paperin ja kumppaneiden suositukset, joita he ovat julkaisseet jo vuodesta 2003, alkaen tässä No Ordinary Commodity -klassikkoteoksessa ja sen myöhemmissä painoksissa. Ja tässäkin tosiaan nähdään, että hyvin, hyvin laajasti on käytössä erilaisia toimia. En mene näihin yksityiskohtiin sen tarkemmin näiden osalta. Sitten tähän rahapelipolitiikkaan nähdään, että näiden niin kuin tehokkaaksi havaittujen toimien laajuus on niin kuin suppeampi kuin tupakka- ja alkoholipolitiikoissa. On toki huomattava se, että tutkimusta niin kuin tehokkaista menetelmistä on myöskin vähemmän
peliongelmien osalta verrattuna tupakkaan ja alkoholiin, mutta kuitenkin tietoa on. Tässä nämä tummennetut kohdat on sellaisia, joista on kaikkein vahvinta tutkimusnäyttöä myöskin. Nähdään, että rahapelipolitiikassa koko väestöön kohdistuvia toimia on Suomessa verrattain vähän käytössä niistä, mitkä on havaittu tehokkaiksi. Riskiryhmiin kohdistuvia toimia on sen sijaan, kun nämä ikärajat, jotka tuli 2010-2011 käyttöön, niin ne on muun muassa käytössä. Mutta sitten erilaisia hyvinkin hyviksi havaittuja keinoja, kuten vaikka pakolliset kulutus- tai peliaikarajat pelaajille, niitä Suomessa ei ole käytössä. Pelipaikkoja ei juurikaan rajoiteta, kuten tiedetään, että meillä on tämä hajasijoittelusysteemi, mikä on aika poikkeuksellinen kansainvälisestikin ajatellen. Haitallisimpia pelejä kyllä rajoitetaan, että me on tällainen ennakkoarviointi, missä pyritään jo etukäteen arvioimaan pelien riskitasoja. Sekin on, ei ole kaikissa maissa kylläkään käytössä. Yes, kiitos. Rahapelin mainonnan sääntely on Suomessa käytössä. Se on ollut myös vuodesta 2010 asti käytössä. Ja siitä oli hyvin paljon julkista keskustelua myös tässä tämän kuluneen vuoden kuluessa, kun poliisihallitus asetti uhkasakon sekä Veikkaus Oy:lle että Raha-automaattiyhdistykselle liittyen tähän pelien markkinointiin. Mutta sitten jos ajatellaan vielä niitä muita tehokkaita keinoja, mitä ei ole käytössä, niin muun muassa alkoholin ja tupakan kieltäminen pelaamisen yhteydessä. Eli siinä tupakkahan käytännössä on kyllä, tupakointi ei ole useimmissa pelipaikoissa, varmaan osta missään pelipaikoissa mahdollista, mutta alkoholin nauttiminen on kyllä pelaamisen yhteydessä mahdollista. Mutta sen on näissä kansainvälisissä tutkimuksissa havaittu olevan tehokas keino vähentää peliongelmia. Okei, mutta tässä on vielä koottuna sekä nämä eri politiikkatoimien kohderyhmät, niiden kunkin ja niiden määrät eri politiikkojen alueilla. Eli nähdään, että alkoholipolitiikassa koko väestöön kohdistuvia toimia 11, tupakkapolitiikassa 17 ja rahapelipolitiikassa 4. Eli tavallaan ne painottuu aika lailla eri tavalla näissä politiikoissa. Muuten suuria eroja ei ole. Politiikan ankaruus tai tiukkuus. Tuossa on vielä alkoholipolitiikan kohdalla jäänyt painovirhe tai oma virhe, että se on 0,79 se kattavuus. Anteeksi, siis tuo laajuus, eikä 0,75. Mutta tuossa tiukkuuden tai ankaruuden kohdalla tuo ensimmäinen lukema kuvaa sitä, kuinka se on tavallaan tällä, että pystytään niin kuin vertailemaan alkoholia, politiikkaa, rahapelipolitiikkaa, tupakkapolitiikkaa, niin tavallaan se kukin skaala piti tehdä yhteismitalliseksi sikäli, että laskettiin niin kuin se suhteellinen osuus niistä sen skaalan pisteistä ja nähtiin, että kuinka suuri osa, kuinka tiukkaa se politiikka on sen mittarin näkökulmasta. Ja nähdään, että alkoholipolitiikka on sen mittarin näkökulmasta tiukinta, sitten rahapelipolitiikka ja tupakkapolitiikka aika lailla tasassa. Ja laajuuden puolella taas tupakka- ja alkoholipolitiikka selkeästi laajempia kuin rahapelipolitiikka. Eli siis yhteenvetäen niin näyttää, että haitanäkökulma rahapelipolitiikassa ei ole yhtä vahva kuin alkoholi- ja tupakkapolitiikoissa. Koko väestöön kohdistuvia toimia on vähemmän rahapelipolitiikassa. Rahapelipolitiikan tiukkuus asettuu sen alkoholi- ja tupakkapolitiikan välille. Ja toimet ei myöskään ole niin laaja-alaisia kuin alkoholin ja tupakan kohdalta. Tällä on mun mielestä kuitenkin näillä tuloksilla liittyen varsinkin näihin tehokkaisiin rahapelihaittojen ehkäisyn ja rajoittamisen ja vähentämisen menetelmiin, niin on myöskin hyvin käytännöllisiä sovelluksia, mitä voitaisiin ottaa käyttöön ehkäisevässä päihdetyössä ihan paikallisella tasolla myöskin. Eli on siis jo niin paljon tutkimustietoa siitä, että mikä niin kuin toimii rahapelihaittojen ehkäisyssä, että niitä pyrittäisiin esimerkiksi vaikka pakkamallin puitteissa, kuten on toki tarkoituskin, niin ottamaan entistä enemmän käyttöön paikallistasolla ilman, että tarvitaan varsinaisesti mitään niin kuin välttämättä mitään valtiojohtoista politiikkaakaan tiukasti ottaen edistää. Eli muun muassa vaikka mainonnan vapaaehtoiset rajoitukset on sellaisia, mitä voidaan ottaa paikallisesti käyttöön, jos saadaan elinkeinoelämä nämä peliyhtiöiden
kumppanit mukaan tähän rajoittamiseen, muun muassa peliautomaattien määrää voitaisiin paikallisesti rajoittaa myöskin ottamalla esille se, että onko niin kuin meidän kunnassa tai meidän kaupungissa jo riittävästi automaatteja, tarvitaanko niitä lisää vaikka, mihin niitä automaatteja sijoitellaan, sijoitellaanko niitä vaikka lähelle kouluja tai näin poispäin, että mikä on tavallaan sen yhteisön tai kunnan oma niin kuin näkemys siihen asiaan. Ja viimeisenä pointtina mini-intervention käyttöönotto, joka on etenemässä, niin sekin on myös sellainen kohtuu helppo esimerkiksi perusterveydenhuollossa ottaa, niin kuin, ottaa tai työterveyshuollossa ottaa käyttöön. Ja siihen ollaan myös pyrkimässä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos myöskin aikataulussa pysymisestä ja mielenkiintoisesta esityksestä. Ehditään ottaa tähän yksi kommentti tai kysymys. Otetaan siitä eturivistä. Martti Vastamäki, reittiyden ystävistä. Tupakoivien määrä Suomessa tiedetään tarkkaan ja riskirajoilla alkoholia kuluttavien määrä arvioidaan noin 100 000 tarkkuudella. Mutta mikä on nykyisin vaikeasti rahapeliongelmaisten määrän arviointitilanne tällä hetkellä? No, näiden tuoreiden tulosten mukaan niin se taisi olla tuolla noin 150 000 paikkaa se väestöestimäntä. Noin 3,3% väestöstä kokisi niin kuin, olisi joko todennäköisesti rahapelin riippuvainen tai sitten vähintäänkin niin kuin tänään olisi rahapeliongelmia. Jos ei riippuvuutta, niin kuitenkin jo jonkinlaisia rahapeliongelmia. Eli 3,3%, mutta Anne Salonen tulee tästä kertomaan sitten tarkemmin tässä myöhemmin tänään. Kyllä joo, meillä on seikkaperäistä tietoa 25 minuuttia tulossa nimenomaan tästä aiheesta. Jotta pysytään suurin piirtein aikataulussa, niin jatketaan sitten Johannan esitykseen.